tuopi, kun tuolla painaa töitä kukon laulusta aina auringonlasku ja paljon vielä jälkeen. Ja sitten kattokaa näitä vaatteita. Paskaa ympäriinsä ja sitä on tässä lavalla ja joka puolella. Sano ihan suoraan, että mä oon ihan ahteri viska. Vähän Petteri. Jokoinen heinäkuun päästä loppuun. Voi että. Justiinsa täysin ei. Heti on kaikka mennyt. No. Elä, voi. Pois yhden ja just olen jyrssäninä koko päivän näitä sun talliloita siihen teet. Nyt tämä sopi riittää. Alahan männästä. Nyt tämä riittää minulle. Kyllä se on sillä tavalla. Tuo pukkikin tekee vain yhden päivän vuodessa työtä. Minä painan joka päivä 14 tunnin päivä ilman minkään näköistä eläketurvaa. Ei mitään järkeä. Mutta arvatkaa mitä. Minä olen päättänyt yhden jutun. Minusta tuo joulupukki. Tätä ei saa kertoa kellekään vielä. Tämä on ihan uusi juttu. Mutta siinä on vaan semmoinen pieni ongelma, mutta kun minä en oikein tiedä, että millä keinoin minusta se tulisi se. Mutta kun ei se nyt tuo piävärkkikään nyt ihan kaikista välkyy kuitenkaan ole, mutta mitenhän se nyt menisi, mutta hei! Mutta aivan! Nyt minä sen keksiinkin. Kahtelkaapas vielä. Tässä se on. Pirkka mansikkajuoma ja Ed Lemon Light. Näitä kun laittoo yhteen, niin kyllä siinä pukkiroinen, jos toinenkin pyörtyy. Näitä minusta tulloopi pukki. Kuulitte oikein?
tämmönen kisa, että siinä vaaditaan sitten kukaan tästä tuuraispukkia alkaa. No joo, totta kai, mähän sen voitan, mulla on sentään suurin hava. No niin, mutta siis mähän voitan sen, kun mä oon kaunein. Mukaan minä voitan ja minulla älliä. Meillä on nyt päiväaikaa, harjoitella huomenna alkavan kisan. Mä ajattelin tämmöstä, että olisi niinku useampi osa siinä kisassa. Ja ensin olisi laulukisa. Meidän tässä osataan laulaa joululauluja, punkkikin osa. Mä oon luonut, miten se muodille aina laulisee. Ja mä mietin, että toinen osa olisi sellainen ratsastuskilpailu. Kyllähän mä itse ratsastaa osaa. Kyllähän punkkikin ratsastaa mun pikku muodilla, niin... Mä mietin, että jos mä Jussilta saisin puhuttua vähän sinne, että saisi mun Petterin semmoiseen kuntaan, että voisi järjestää teille oikein poroa ajella. Mulla on poroa tyyppinen kilpailu siihen. No siis, kai moro on sama siinä, missä muutkin. Sullehan nyt aina kelpaa ihan kukaan vaan. Joo, sit mä mietin sen finaaliin. Pukkiin joutui jakamaan niitä lahjoja silloin aattuna, että joutuu sitten kukaan tästä sitten tuuraakaan. Niin semmonen, kun meillä on tää lapsileikki täällä muutama ollut pyöry sillä pojalla aina teidän kiusana, niin mä ajattelin, että jos kiistätäis poliisille, että jakaisitte niille lahjoja. Sitten katsottais siitä vähän, että kukaan on paras siinä hommassa. No joo, multa nyt ainakin tuo jakaminen onnistuu, nimittäin ainakin isommatkin paketit menee perille näillä lapoilla. No niin, mut siis, kyllähän ne lapset musta eniten tykkää, kun mä oon kaunein. Mä osaan jakaa kaikille lahjat oikeassa kunnossa. Se on hyvä. Huomenna aloittaa. Ei mitään harjoittelemaan. Okei. Ei mitään hätää. Kyllä mä nyt laulaa osaan. Ei tässä mitään. Kulkuuset! Riemujen käyvää! Talven valkohiutalete! No kato huon tonttuloita. No terve! Ootte täällä reenailemassa. No onhan kyllä koko päivän reenaa. No voi tokkiinsa. Eiköhän ne oo nyt tän lökipausilla paikka. No kato kiitosta. Onko tää rästetty työ? No mitään työ minusta meidän. No niin. Mistähän olemaan kautta? Takaa männä vuoro. Mikä toi on? No. Mä näen. No tästä ette kerrota sitten kelle. No eihän me nyt kerrota mistään. Mitähän tää on? No parasta venäjä tähän mitä löytyy. No niin. Siberia. No No niin. nimenomaan. No niin, Just sieltä. Se kaikki on laitettu. Nyt. Näin sitä tulee ilmipäin joulumieli. Todellakin lakahan uskiakaan. Vieläkö lisää, niin tulee se joulurauha Hyvä kaupan toi päälle. Jussi on nyt peruna tulee. Laitetaan. Niin ännyten. Kyllä Jussi saat reilukin. Kyllä nyt pärjäätte tässä kilpailussa. Eiköhän?